Ette uskokaan, mitä mä löysin. Olen pitkään miettinyt, että onko näissä MFO M05 PDU-housuissa NIR-suojaus. Tai siis termi NIR-suojaus on tyhmä, koska mitään NIR-suoja-ainetta ei ole olemassa, vaan kyseessä on se, että toistuuko kankaan kuvio ja värit oikein myös VV läpi katseltuna. Tätä kysymystä myös kysytään multa aika usein, joten päätin ottaa asiasta selvää. Sain tätä testiä varten Pautakilta lainaan tämän PVS-14 Gen 2 Plus-tyyppisen valovahvistimen, jolla mä aion testata MFO-housujen NIR-näkyvyyden. Mä kuvaan tämän testin valovahvistimen läpi Sony Alpha 7 Mark 4 kameralla, jotta myös te näette mahdollisimman hyvin, mikä on testin lopputulos. Mulla on kuitenkin yksi ongelma. Nyt on Suomen kesä ja ulkona yöllä ehkä maks parin tunnin ajan tarpeeksi pimeää tämän testin tekemiseen. Näin ollen mä päätin, että teen testistä ensin karvalakkiversion. Menen pimeään saunaan, otan kontrollituotteeksi Puolustusvoimien NIR-speksien mukaiset tuotteet, Cooltex-kankaasta tehty Tuntse M05 anorakki ja Savotta Askaren vyölaukku ja vertaan MFOn M05 housuja näihin. Tämän pitäisi paljastaa heti, ainakin alustavasti, että toimiko kuvio vai ei. Lähdetään testaamaan. Eli nyt meillä on tässä kontrollituotteet, jotka on todettu, että ne näyttää oikealta luonnossa VV läpi, niin lähdetään seuraavaksi testailemaan noita testituotteita tuon valovahvistimen läpi ja katsotaan, miltä eri tuotteet näyttää. MFOn M05 maastohousut maksaa alle 30 €. Taattua laatua Kiinasta. Miten käy? Suuri osa veikkauksista, mitä on tullut vastaan esimerkiksi somessa, niin ei varmasti ole NIR-suojattu. Ei varmasti ole painettu niin, että ne värit toimisi oikein myös VV läpi. Tässä voi tulla yllätys. Nyt pääs kyllä Kiinan poika yllättämään. Kyllä se kuvio vaan kuule toistuu VVnkin läpi ihan selkeästi. Sitä on vielä IR-valo päällä, katsotaan mikä sitten on tulossa. Tässä on puhelimen läpi kuvattua, niin tuo IR-valo päällä. Toi tumma on vähän tummempi kuin nollaremmassa, mutta ei se niinku häiritsevästi kyllä ole. Et ei noista vihreistä ja muista, niin ei kyllä pysty sanoa, että olisi paskakuvia. Yllättävä tulos. MFO M05 PDU reisitaskuhousut straight from China, niin toimii